Kristin uskon suhde seksiin ja seksuaalisuuteen on aina ollut vähintään problemaattista ja tämä herättää luonnollisesti hihitysvitsejä esimerkiksi jos nyt katsoo erinäisiä kristillisiä levyn kansia Ja luonnollisesti on jopa kokonainen klisee siitä, että miten katoliset papit pedofilioivat lapsia. Ja tämä on vähän tämmöinen asiatonkin vitsi, mutta samanaikaisesti siinä on vähän sellainen puoli, että joskus vitsit ovat hauskoja siksi, että niissä on annostotuutta. Ja tämä näkyy nyt esimerkiksi viime aikoina, kun Puolassa, eli maassa, jota tosi moni arvokonservatiivi pitää ihanteellisena maana Euroopassa, on tuonut esiin tämmöisen katoliseen kirkkoon liittyvän pedofiilia-tapauksen, jossa katolinen kirkko on yrittänyt suojella pedofiilista jäsentään selittämällä, että koska tämä raiskattu lapsi on sitten aikuisena homoseksuaali, niin kyseessä ei voi olla relevantti raiskaus, koska se on luonnollisesti nauttinut siitä. Ja tämä on hyvin monella tavalla kiinnostavaa, koska me olemme tietenkin tottuneet siihen, että monesti katolinen kirkko lähestyy asiaa sillä lailla, että jos sinä muutut homoksi jostain asiasta, niin se on trauma. Mutta nyt tämä on ilmeisesti opittu, että siellä on postmoderneihin arvoihin hypätty äärimmäisen syvästi heti, kun sillä voi saada vapaudu vankilasta kortin. On se hyvä, että katolinenkin kirkko voi oppia jotain. Toki tässä on kiinnostavaa myös se, että katolinen kirkko käsittelee tässä suostumusta sellaisella tavalla, että sinä olet suostuvainen seksiin, jos sinulla esimerkiksi seisoo tai jotain muuta vastaavaa, joka on sukua sille vanhalle asialle, missä suostumusta haetaan biologisen reaktion eikä esimerkiksi mielipiteen vuoksi ja näin sitten Esimerkiksi ihminen, jolle opetetaan semmoiset tavat kuin minullekin, että kannattaa välttää joskus ja kieltäytyä niistä seksiseikkailuista, niin sehän ei sitten ole mikään ongelma tavallaan, kun sinun kehosi on jo sanonut kyllä ja näin edespäin ja tämä on tietysti jossain määrin ongelmallista tälle katolisen kirkon muulle meiningille. Odotamme kuitenkin innolla sitä päivää, kun katolinen kirkko itse asiassa sanoo, että raiskausta ei ollenkaan voi tapahtua, jos esimerkiksi raiskattu nainen sattuu olemaan hetero ja nainen on kuitenkin nauttinut siitä ja näin edespäin. Odotamme tätä maailmaa ilolla ja no emme kyllä odota, mutta argumenttina on kiinnostavaa huomata, että jos homoseksuaalisuus toimii argumenttina tuohon suuntaan, niin kyllä sen heteroudenkin luulisi tekevän juuri täsmälleen saman. tässä näkyy tavallaan se, että jos me katsotaan arvokonservatiiveja, nehän opettaa aina, että ateismi johtaa nihilismiin ja tulee moraalikato, jos uskonnosta etäännytään. Mutta sitten käytännössä näyttää siltä, että uskonnot on tämmöisiä vallankäytöllisiä pesiä. Ja sama näkyy laajemmin arvokonservatiivismissa ja yleisessä tämmöisessä valtakeskeisessä politiikassa. Esimerkiksi Samor Newsissa oli aika mahtavasti nostettu esiin amerikkalaisia ja jossain määrin myöskin brittiläisiä keissejä viime vuodelta. Ja näissä kantavana teemana taas oli se, että siellä on hirveän paljon ihmisiä, jotka kiistävät olevansa ollenkaan syyllisiä, mutta sitten se, mitä he oikeasti tekee, niin he yrittävät käyttää kaikkia mahdollisia laillisia ja puolilaillisia keinoja, että tutkimukset sammuvat ja oikeudenkäyntiä ei saada suoritettua tai vankilasta voidaan vapautua muotoseikoilla ja muulla. Eli ei vapauduta sillä, että osoitetaan todisteilla, että ollaan syyttömiä, vaan vapaudutaan vaikka just sillä, että on luvattu jonkun toisen keissin yhteydessä paljastaa informaatiota, jos saadaan immuniteetti ja näin edespäin. Eli näissä on selkeästi nähtävissä just se, että jos joku, sanotaanko amerikkalainen mies, menee kauppaan, ja mahdollisesti ehkä ostaa väärennetyllä rahalla jotain, niin hänet saa kuristaa kadulla Hengiltä, ja se on ihan asiallista. Mutta sitten vastaavasti, jos sinä olet pedofiili, poliisit pitävät sinulle vain tällaisen kevyen keskustelun, missä sitten sinulle annetaan armon käydä oikeudesta, koska sinä olet hyvä vaikutusvaltainen kristitty. Että sä saat semmoisen näpsyn kämmenelle, jos sä oot pedofiili ja sitten sulla sattuu olemaan tommonen status. Ja se tavallaan kertoo just siitä, että hyvin monesti, jos me ruvetaan puhumaan siitä, että mistä niin kuin kristinuskossa on kysymys, niin se on käytännössä tästä. Eli omia suojellaan ja se uskonto antaa sen armon, niin sitten täytyy tietysti lainvalvonnankin näin tehdä. Että se synti kuuluu vaan vääräuskoisille, ja sitä varten ne poliisitkin ovat tietysti, koska no, ne joutuu sinne helvettiinkin, kun ne on vääräuskoisia ja kaikkea muuta. Että mä näen, että tässä on lähi sukuisista asioista kysymys, eli ketkä pelastuvat tuon puoleisessa ja keitä pitää rangaista maan päälisessä. ja näissä on vähän semmoista limittäisyyttä, ja tämän takia on tavallaan tosi surkeata kuulla just siitä, että ateismi johtaa nihilismiin ja kaikkea muuta tällaista, koska jos me nyt mietitään, että vaihtoehtona on tämä kristillinen kulttuuri, niin ehkä se nihilismi on kehitys ylöspäin. Ja tähän liittyen onkin ihan minun mielestä relevanttia muistuttaa, että tuossahan oli muutama vuosi sitten semmoinen tapaus, missä oltiin iloisia siitä, että alaikäinen lapsi ei saanut aborttia. Ja tämä oli tosiaan esiteini-ikäinen nuori tyttö, joka oli raiskattu ja sitten hän ei saanut aborttia. Tämä oli semmoinen, että Suomessa tästä asiasta oltiin tosi hiljaa, ja tämä oli semmoinen, että mä yritin pumpata siihen oikein niin kuin väkisin vääntämällä jotain reaktiota arvon uskon ystäviltämme. Siellä se systeemi oli, että he eivät mielellään puutu tämmöisiin yksittäisiin tapauksiin, koska he puhuvat aina yleisistä periaatteista. Mutta sitten kun me ruvetaan miettimään, että mitä nämä yleiset periaatteet yleisesti ottaen ovat, niin ne ovat yleisperiaatteet, eli he eivät puhu vain keskiarvoista, tai miten asiat ovat yleensä. Ne puhuvat esimerkiksi just siitä, että abortti on aina väärin, jokainen elämä on elämisen arvoinen, jaada, jaada, jaada. Ja silloin kun puhutaan tämmöisistä kategorisista luokitteluista, niin juuri silloin nämä ovat ne esimerkit, joista näiden periaatteiden on selvittävä, koska jos ne eivät selviä kaikista pahimmista tapauksista, mitä yleisperiaatteita ilman ainuttakaan poikkeusta ne ovat. Jos me puhutaan objektiivisesta moraalista, jossa hyvä on objektiivisesti hyvää ja paha on objektiivisesti pahaa ja se on kuvattavissa yleistävillä periaatteilla ja se moraali on sama eilen, tänään ja huomenna ja sitten siitä voidaan saarnata esusormi ojossa, niin kyllä nämä yksityiskohdat ovat juuri sitä, mitä te haluatte, tai jos te ette halua, teidän opillanne on helvetin kova ongelma. Ja sen jälkeen, jos sillä on ongelma, turhaa odottaa esimerkiksi minulta jotain kunnioitusta teidän vakaumukselle tai kiinnostusta sen kuuntelemiselle, koska se, mitä te haluatte, on se, että 12-vuotias raiskattu nuori tyttö pusertaa älikehittyneestä kropastaan väkisin raiskausvauvoja maailman. Se on se, mitä te haluatte. Piste. Tai paras olisi, jos olette älyllisesti koherentteja.